Puhtoseen, niin miten liikkaa? Nyt lähdetään liikasta. Miten se liikkaa? Jäykkänä. Ja käsi tuonne ylös. Nostat ihan kuin olisit Puhtoseen, niin se nyt Puhtoseen tässä puhumista. Katsokaa mun liikkaa. Taipuuko se mihinkään? Taipuuko? Hyvä. Noin se pitää meille, että se ei taivu mihinkään. Tästä Puhtoseen. Mä aloin tästä käsiä läpi. Onko Henkka valmiina? Noin. Joo, onko jäykkönä? On, hyvä. Nyt otat pallon käteen. No ja sillä nilkalla on kohti. Polvi maata kohti. Nilka jäykäksi. Laita pallo alemmas. Pallo alemmas. No siitä. No.